Hirvi. Juomatehtissämme täällä on jarritos ja makuna siinä on guano. Mukavan tällaista pinkkiä limonaadosta. Tuoksu on vähän ihan kuin jotain pahalta alkoholijuomalta tuoksuisi, mutta no, kokeillaan. No, kyllä tätä nyt juo ennemmin kuin selkäänsä ottaa. Ei kyllä lähellekään pääse mitään sitä mantariinimakua esimerkiksi. Tämäkin on vähän sitä heikoimmasta jarritoksesta, niin tuolle arvosanaksi 2,5/5. Ehkä on liian eksoottinen maku suomalaiselle makunyhtyrälle. Noin, mukavat päivät. Se on moro.